Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Tässä jaksossa mulla on vieraana intuitiivinen energiahoitaja, energiahoitajakouluttaja sekä TRE-ohjaaja Mai Lankinen. Me tehtiin tähän podcastiin vuosi takaperin Main kanssa jakso, joka on otsikoitu Kohtaamisia henkimaailman kanssa. Tuota jaksoa on katsottu lähemmäs 30 000 kertaa ja nyt jatketaan henkimaailman aiheiden parissa. Sun ei suinkaan ole tarvinnut nähdä tuota aiempaa osaa, koska tämä on itsenäinen keskustelu, mutta laitetaan totta kai tuonne videon loppuun linkit myös tuohon aiempaan podcast-jaksoon. Me sukelletaan tässä keskustelussa lukuisiin henkimaailman myytteihin, salaisuuksiin ja sellaisiin asioihin, joista ei ihan täysin puhuta ääneen. Me keskustellaan muun muassa maan värähtelyn noususta, uudesta ihmisyydestä, ihmisten energiajärjestelmistä, karmisista rakkauksista, henkimaailmasta, erilaisista entiteeteistä, enkeleistä, pimeän puolen edustajista, riivauksista, kirouksista ja totta kai myös positiivisista asioista, kuten suojelusenkeleistä ja henkioppaista. Eli tää tulee olemaan ihan täyslaidallinen karkkia kaikille henkisen matkan kulkijoille, joten nauttikaahan tästä syväluotaavasta keskustelusta, eli ota rento asento ja tervetuloa tämän tuoreen jakson pariin. Mutta ennen kuin siirrytään keskusteluun, niin napataan nämä pienet sisällöntuottajan toiveet, eli jos sä tykkäät tästä podcastista ja tästä mun kanavasta, niin paina sitä yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja totta kai tuttuun tapaan, jos tämä jakso kolisee ja koet sen sisällön tärkeäksi ja jakamisen arvoiseksi, niin laita tämäkin podcast-jakso jakoon sinun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta nyt minä vaikenen, höpöttelyt on höpötelty ja siirrytään juttutuokion pariin. Ja tällä kertaa totta kai vieraana Mai Lankinen. Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Onpa siis kerrassaan jännittävää olla nauhoittamassa tämmöistä live-jaksoa niin kuin 1,5 kuukauden tämmöisen kesätauon jälkeen. Ja mulla on ihan älyttömän iso ilo ja kunnia toivottaa takas Väärinajattelija-podcastiin energiahoitaja ja energiahoitajakouluttaja ja TRE-ohjaaja ja mitä kaikkea Mai Lankinen. Tervetuloa takaisin, Mai. Kiitos, kiitos. Ihana olla täällä taas. Ja ihana olla täällä sun hoitohuoneella. Eli mehän ollaan tällä hetkellä tosiaan Main työtiloissa täällä Oulussa Karjasillalla ja jotenkin tämmönen ihastuttava loppukesän viikonloppu, niin on jotenkin tosi kiva niin kuin laskeutua näiden tämän päivän teemojen äärelle. Ja mehän siis kuvattiin, siitä on vähän reilu vuosi aikaa, helteisenä heinäkuun päivänä viimeksi podcast-jakso. Ja siinä me puhuttiin vähän niin kuin semmoisista kohtaamisista henkimaailman kanssa. Ja nytkin me ollaan Main kanssa vähän niin kuin palloteltu, että mihinhän tämä keskustelu tulee viemään. Et varmasti jatketaan niin kuin samoista aiheista myös. Toki katsojille voin sanoa sen verran, että ei tarvi olla nähnyt sitä aiempaa jaksoa tähän pohjille. Tämä on ihan itsenäinen, eli voit katsoa sen myöhemmin. Eli osallistetaan myös uudet katsojat, mutta juteltiin vähän tämmöisistä niin kuin henkimaailman asioista ja energiahoidosta ja astraalimaailmasta ja nytkin ollaan vähän juteltu, että voisi puhua vähän semmoisista niin kuin astraalitason olennoista myös kaikki
mitä nyt on niin kuin enkelit, voidaanko käyttää sanoja vastapuolen sitten voimat näille niin kuin hyville taajuuksille ja sitten taas koko astraalimaailma ylipäätään ja unimaailma ja muuta, niin katsotaan mihin me mennään, mutta niin, mitä sulle Mai kuuluu tällä hetkellä? No tällä hetkellä tosi hyvää. Jotenkin koen, että on sellainen sisäinen rauha läsnä ja luottamus kaikkeen mitä tekee, että pitkästä aikaa nyt on sellainen tasainen, vakaa olo. Joo. Et on ollut kyllä aikamoinen vuosi tässä viimeksi heinäkuussa nähtiin, niin on tapahtunut vaikka ja mitä ja syvää prosessia ja Joo. ihan kaiken eessä on joutunut olemaan, mutta tällä hetkellä ja nyt kesä on ollut sellaista tosi niin kuin seesteistä, mikä on tervetullutta välillä. Eli sä oot ehtinyt niin kuin lomailemaan ja palautumaan myös tässä. Niin kuin. Joo, parhaani mukaan kyllä. No, mites tälleen, kun mä tiedän, että sä oot niin kuin energiaherkkä ihminen ja totta kai omassa työssäskin hoitajana työskentelet paljon ihmisten kanssa, niin onko jotain semmoisia havaintoja tällä hetkellä, missä me mennään? Jos puhutaan vähän niin kuin tämmöisistä myös, että meillähän on ne meidän yksilölliset jutut, mitä me käydään läpi, mutta mä huomaan, että ihmisillä on myös semmoisia kollektiivisia prosesseja, että me aina niin kuin myös vähän niin kuin joukkiona käydään tietyissä asioissa puhdistustyötä, niin mitä sulla on noussut nyt tässä tällä hetkellä omassa työssä? No omasta kokemuksesta ehkä pystyn puhumaan ja sitten mitä asiakkaissa on tapahtunut paljon viimeisen vuoden aikana, niin kuin kaikki tietää varmasti, niin kollektiivienergia on noussut, maaplaneetan värähtely on noussut ja siellä on huimaa muutosta tapahtunut. Joo. Niin kuin äitimaassa ja maaplaneetan niin kuin energiassa, niin tietenkin se vaikuttaa väistämättä ihmisiin. Ja jotenkin kehot on varmaan osalla, ketkä ei ole tarpeeksi maadottuneita, niin ollut tosi kovilla. Et voi olla sellaista, että lähipiirissä huomaakin, että ihmiset sairastuu tai on sellaisia terveydellisiä haasteita, kehollisia haasteita. On ne sitten kiputiloja, sairauksia tai jotain muuta, mitä kantaa kehossa. Mutta sanotaanko, että tämä on aika raaka ja raju tämä energia, että se nostaa kaikki varjot ja pimeyden pintaa, että ei tässä energiassa enää pysty väistämään asioita, että on pakko niinku kohata ne asiat itsessä ja muissa ja jotenkin tuoda sellaista niinku esille koko ajan, että ketkä oikeasti toimii niinku hyvyydestä ja sydämestä käsin, että kaikki erheet nostetaan pintaa, näin mä ajattelen. Todella hyvin päsäytit tämän jakson auki, niin kuin okei, mennäänpä tänne. Ihan mahtavaa, kiitos Mai. Joo, siis juuri näin. Siis, siitähän on puhuttu pitkään aikaa niin kuin tästä Schumannin resonanssin pumppaamisesta. Joo, kyllä. Et se on niin kuin ollut ihan ennätyskorkealla. Ja joo, olen huomannut. Mä tein tuossa just videon periaatteessa niin kuin, intentioista ja visualisoinnista. Ja nehän on tavallaan semmoisia meidän niin kuin ilmentämis- tai luomistekniikoita täällä, kun me ollaan. Ja yksi sana sille on manifestaatio. Mutta että me voitaisiin luoda sitä hyvää, niin meidän pitäisi tehdä se puhdistustyö siitä, just siitä kaikesta kuonasta, mitä me kannetaan mukana. Niinpä. Ja olen huomannut, siis myös ne mun niin kuin alitajuiset pelot, niin ne tällä hetkellä manifestoituu silleen. Joo, ihan tällä hetkellä. Kaikki mitä me pelätään, mitä on sellaisia kohtia, mitä me ei ole kohattu itsestä, niin ne nousee voimalla pintaa. Ja niitä ei voi väistää ennen. Joo, ja jos on joku semmoinen, että voi kun tämä asia ei tapahtuisi, tai niin kuin, että sulla on johonkin liittyen joku pelko, vaikka se olisi niin pieni jotenkin, että tulee joku putkivaurio, niin box. Et se on niin kuin jotenkin, tämä vapautustyö on mielettömän jännä, mitä nyt tehdään. Ja niin kuin toi oli kans mielenkiintoista, mitä sä sanoit, että sä oot siis huomannut tavallaan, että jos ei ole siinä niin kuin, linjassa tällä hetkellä, niin tämä fyysinen keho rupeaa sairastumaan. Tai tulee tosi raskas olo. Eihän sairaus välttämättä heti niin kuin näyttäydy, mutta
niin silloin kun on raskas olo tai on kiputiloja tai tuntemuksia fyysisessä kehossa, ettei virtaa vapaasti, jäykkyyttä, jännitystä, mitä sun muuta, niin sehän on sitä, että se energia ei virtaa vapaasti. Ja sitten jos sitä ei niin kuin hoida poissa, on se sitten liikkeen avulla tai maadottamalla tai miten ikinä ihmiset, mitä menetelmiä ne käyttääkään siihen, että tullaan kehoon ja kehollistetaan asioita, tunteita sun muuta, mitä on historiassa käynyt läpi, että kaikkihan jättää jäljet. Niin. Joo. Olisiko sulla antaa niin kuin jotain käytännön työkaluja tuohon liittyen? Mitä ihmiset vois tehdä siihen liittyen, niin kuin, että he olisi paremmin maadottuneita? No ihan maayhteydessä oleminen. Avojaloin sitten paljas iho vasten maata tai maaperää tai puuta, luonnonkappaletta, että se maadottaa. Että ottaisi niin kuin joka päivä sen rutiini, että kävisi aamulla vaikka ihan 10 minuuttia tekee jo tosi paljon. Ja sitten itse koen, että on se fyysisen kehon maadotus, mutta sitten on myös se niin kuin energiakehon, valokehon maadotus niin kuin henkisin keinoin, että ihan meditaation avulla voi luoda ne juuret sinne ja maaplaneetan ytimeen kytkeä ne, yhdistää ne sinne, että ihan niin kuin visualisoi tai tietää ja sitten alkaa hengittää sitä maa-energiaa itteensä, vaikka sydämeen ja sieltä laajentaa koko fyysiseen olemukseen ja auran tasoon, että koko ajan näytetään vaan se, että niin kuin energiatasolta käsin myöskin, että se maayhteys on kaikista tärkein, kaiken kannalta. On, ja mulle on auennut tosi paljon tuo maayhteys tässä niin kuin, sanotaanko viimeisen 2 vuoden aikana tosi voimakkaasti. Kun mä oon ollut aina vähän semmoinen ylävirittynyt, niin kuin ehkä tiedät ja voit kuvitella, että jotenkin semmoinen, että toi ylälinja on aika helppo. Niin mä oon myös noissa omissa meditaatiomatkoissani alkanut ohjaamaan, että se melkein alkaa sillä, kun ennen on enemmän ollut se, että avataan tää, niin se, että rakennetaan ne juuret ja just valojuuret. Ja että aktivoidaan se maatähtichakra, joka on tuossa niin kuin se 0,5 metriä ihan tämän meidän fyysisen kehon alapuolella tuolla. Ja siitä sitten vielä juuret sinne niin kuin, tavallaan tänne maan tietoisuuskenttään. Ja mitä sieltä nouseekaan, niin kuin mä sanoin, että mä oon vähän semmoinen ylälinjakaveri, mutta niin osahan on saanut tosi voimakkaita niin kuin maayhteyden kokemuksia. Että jollakin tavalla tämä niin kuin maan tietoisuuskenttä kantaa myös semmoisia vähän niin kuin omia akaasisia aikakirjoja. Sinne on niin kuin kirjoitettuna ihan kaikki jokaiseen elolliseen historiaan, jotka on tätä paikkaa asuttanut. Niin osallahan on auennut näitä myös sen syvän maayhteyden myötä. Kyllä. Ja sitten se maaplaneetan ja äitimaan valoverkko, että sinne latautuu sitten eri galakseilta niin kuin energiatason informaatio. Että ei sanota vaan, että, tai mun kokemuksen mukaan ei sanota vaan, että se mitä sä saat alkulähteestä tai luojalinjasta niin kuin valokoodeja, niin ihan samalla lailla sä pystyt sieltä äitimaasta ammentaa. Että siellä on vaikka mitä tietoisuutta. Iänikuista niin kuin informaatio ja silloin kun sä vahvasti oot maadottunut myös niin kuin henkisin juuri, että nykypäivänä mä ajattelen, että perusjuuret, niin sanotusti juurisakrasta menevät juuret ei niin kuin kata enää sitä energian värähtelyä, mikä kollektiivitasolla tällä hetkellä on täällä maaplaneetalla, että sit mä ohjaan myös ja opetan koulutuksessa, että 3 alinta chakraa, mitkä on sitten ne fyysisen tason niin kuin kehon chakrat, niin että ne myös yhdistetään sinne, että sinne luodaan niin kuin alimmista 3 chakrasta myös sellaiset erilliset juuret, jotka yhdistyy sinne niin kuin keskuskristalliin tai äitimaan ytimeen. Että ne on sellaiset uuden ajan juuret, mitkä pitää meidät sit vahvasti maadottuneina. Kyllä, Joo, mä oon ihan ehdottomasti sitä mieltä, koska aika monesti mulla tulee myös intuitiivisena ohjauksena toi niin kuin meidän kehon energiajärjestelmän aktivointi, niin mä oon tajunnut, että se muuttuu. Että meillä on toi meidän just noi on ollut pitkään toi maatähti
Ja sitten myös toi niin kuin tähtiportti tai tuo meidän ylächakra, joka on tuolla tavallaan kuin runchakra yläpuolella. Sielun tähti. Niin, sielun tähti. Joo. Joo, ja osa puhuu, että sen yläpuolella on vielä se tähtiportti, niin kuin, että siellä on useampia. Ja sitten jotenkin tuntuu, että nämä vanhatkin energiakeskukset päivittyy. Et mulle on esimerkiksi auennut jotenkin tänä kesänä voimakkaasti toi solar plexus, mikä on tuossa katsojille, voin sanoa, se on tuossa niin kuin navan yläpuolella, se mitä kuvataan usein niin kuin semmoisena auringon keltaisena. Joo, kyllä. Silloin kun mä ensimmäisen kerran tein jonkun chakra-meditaation, mikähän olisi ollut vuosi, olisiko joku 2006, 2007, niin mulla ei ollut mitään muita. Mulla oli ainoastaan niin kuin ihan mielettömän voimakas solar plexus. Ja se oli tavallaan se energia, millä mä olin tehnyt. Mä olin puskenut ja semmoinen minä ja mulle kaikki. Niin se oli olemassa. Ja sitten tavallaan kun mä tajusin, että myös aika paljon sitä meidän egomieltä asuu siellä solar plexuksessa, niin mulla on ollut vähän semmoinen olo, että se ei saisi niinku liikaa ottaa valtaa. Et se on ollut vähän semmoisessa niinku velipuolen tai lapsipuolen asemassa mulla. Mutta mä tein viime keväänä jakson ton Meri Lähteenoksan kanssa. Ja sitten hänellä oli auennut tämmöinen, että kaikilla noilla chakroilla tai energiakeskuksilla on vähän niin kuin oma semmoinen haltija tai tietoisuus. Niin sitten kun Meri puhuu siitä, että solar plexus on myös se buddha-tietoisuus. Eli ihan semmoinen kristallinkirkas 360 astetta oleva tietoisuus, joka vaan niin kuin, sehän on, niin mä tajusin, että tavallaan näilläkin meidän energiakeskuksilla on semmoinen vähän niin kuin varjopuoli ja sitten se tervehtynyt puoli. Et sitä voi käyttää semmoiseen minä vallotan maailman, tai se sitten voi olla se buddha-tietoisuus, joka on vaan ihan ääretön rauha ja läsnäolo joka suuntaan. Niin tää on tosi mielenkiintoista, mitä tuolle meidän energiajärjestelmät tapahtuu. Joo, kyllä. Ja nyt tässä ajassa jotenkin on huomannut sen, että tosi monet, tai että voimakkaasti avautuu sydänchakra, eli se aktivoituu ja avautuu ja sitten se kohtaa niin kuin muiden kanssa, ketkä on samalla taajuudella, niin mistä puhuttiinkin, että tosi paljon tuo niitä sielun perhettä yhteen ja edellisten elämien sitten niin kuin sieluja, ketä on sitten ollut läheisiä siinä elämässä, että tuo on myös mielenkiintoista, että tosi monet kohtaa nyt niitä, että tämä on mieletön tämä aika ja kollektiivienergia, äitimaan niin kuin värähtely, että se jotenkin edesauttaa kaikessa tollasessa. Ja just tuo manifestaation voima kanssa, että se on niin kuin jotenkin välitöntä. Että täytyy oikeasti miettiä, mitä aattelee ja tietää, mitä haluaa. Kyllä. Ettei sitten niin kuin omalla ajatuksen voimalla sit niin kuin pyyä asioita luokseen tai asioita, että tapahtuu sun elämässä, mitä et halua. Että siinä mä oon kanssa huomannut, että tosi tarkkana saa olla. Kyllä juuri näin, että kun kuuntelin sua tossa, ja tässä on ihana, kun samalla reflektoi, kun mekään ei ole vaihdettu pitkään aikaa kuulumisia, niin me saadaan kuvattua podcast-jaksoa ja pidettyä tämmöinen omaa terapia tässä. Kun sä sanoit tosiaan, että toi nousee toi äitimaan, niin kuin se värähde, niin kun se vetää ne varjotkin pintaan, niin kun kuuntelin sua tossa, niin just ymmärsin, että me ei voida olla laiskoja enää tässä ajassa. Että niin kuin tähän asti on miettinyt, että no mä siivoon ton kakkalajan sit ehkä ensi viikolla. Mutta niin ne kasvaa. Ne kasvaa, että ne kutsuu tavallaan siihen, että jos ei ole tehnyt sitä puhdistustyötä, niin ei nyt ole kiire, mutta siis sillä tavalla, että kyllä sitä duunia riittää. Koska niin kuin itsestäkin tuntuu, että on niin kuin mutta mulla on noussut nyt semmoisia niinku ihan juuripelkoja, niin kuin sanoinkin sulle, niin, ja ihan semmoisia fundamentaalisia, niinku, aivan järkyttäviä. Niin ne pitää nyt näköjään vapauttaa, mutta kaikki nousee pintaan. Näin joo. Ei voi väistyä siltä enää. Ei niin. Toi oli niin mielenkiintoinen, mitä sä sanoit noista sieluperheistä tuossa.
niin käydään siellä pyörähtää. Mehän mietittiinkin etukäteen, että Joo. tämä on semmoinen teema, mistä voisi puhua. Niin. Onko sulle tullut paljon vanhoja tuttuja vastaan tässä tämän elämän aikana? Siinä istuu yksi. Joo, kyllä. Silloin mehän tavattiin korona-alla, niin Joo. kun ei päässyt kirkkoihin tai muihin pikkujouluihin, niin luotiin omat täällä Oulussa ja siellähän Kyllä. kohattiin silloin. Kyllä. Onko siitä jo 4 vuotta tai paljon siitä on? Jotenkin aika menee. 4 vuotta, joo. Mutta siis siitä, kun se tavallaan 2020hän niin kuin alkoi semmoinen erikoinen ajanjakso täällä maailmassa, niin siitä alkaa olla 5 vuotta, Niin, että niin kuin, aika menee ihan hirveitä vauhtia. Joo. Mutta jotenkin niin kuin huomaa sen, että sitä enemmän niin kuin astelee kohti sitä omaa sieluolemusta ja saa niin kuin karsittua kaikki ne ohjelmoinnit ja muiden niin kuin energiat itsestä, niin Joo. se sydän alkaa heräämään sieltä ja värähtelee sitä niin kuin aitoa, autenttista taajuutta ja silloin jotenkin se oma värähtelykenttä luo ne yhteydet. Ihan sama onko se vaikka Australiassa tai missä tahansa maailmassa, niin että ne ihmiset, jotka värähtelee samaa taajuutta, niin ne tuo sit yhteen. Joo. Ja silloinhan kävi siellä pikkujouluissa ja mä muistan sen, siellä oli muitakin, niin kuin, mitä siellä on perhettä, mitä sit kohtasin. Ehkä osan oli kohannut jo aikaisemmin, mutta osan kohtasi eka kertaa niin kuin sun ja muutaman muut. Joo. Niin se sydän niin kuin tiedostaa, että tai itse niin on selvätuntoinen ja mä tunnen fyysisesti kaikki energiat, niin sittenkö vaikka sunkin kanssa hallaa, niin mullahan lähtee kundaliinit niin kuin liikkeelle ja mulla alkaa niin kuin keho liikkuu. Kun se sydän niin kuin viestittää sillä liikkeellä, että hei, tää on mun tuttu edellisestä elämästä. Kyllä. Mikä on ihan huikeeta ja se on tapahtunut niin kuin monia vuosia nyt. Joo. Niin kuin, että sen niin kuin tietää sitten. Joo. Energiassa, ei niin mielen kautta tai tietoisen mielen kautta ollenkaan, mutta nyt niitä tuodaan, niitä sielunperheitä. Joo, ja se on semmoinen, niin kuin mä oon että jos pitäisi ihan silleen, niin kuin, että mistä sen tunnistaa, kun ihmiset kysyy välillä, multakin ihan semmoisia perustason kysymyksiä, niin se on semmoinen helppous. Niin kuin tavallaan, että esimerkiksi omien perheenjäsenten kanssa tai kaikkein läheisimpien kanssa, niin sun ei tarvitse suoriutua. Niin. Sä voit olla juuri semmoinen kuin sä oot. Näin on. Niin sit sen niin kuin tavallaan huomaa, että toi on uusi ihminen ja mä pystyn olemaan täysin vapaana. Että mä en tavallaan yhtään mieti, mitä se toinen ajattelee, kun mä sanon näin. Tai että jos mulla nyt on semmoinen olo, että mä en nyt oikein jaksa puhua, niin mä voin olla hiljempaa tuntematta sitä huonoa omaa tuntoa. Että tavallaan se niin vanhoja tuttuja, niin kuin, että se olemisen tapa on tosi välitön ja helppo. Että siinä ei ole semmoista teeskentelyä. Ja se hyväksyntä on tavallaan läsnä just, että pystyy täysin olemaan oma itsensä eikä ajattele mitään. Kyllä. Siitä, että mitä toinen ajattelee, jos onkin ihan hiljaa nyt 5 minuuttia. Nimenomaan. Joo. Joo, ja tää on jännä tää maailman aika, koska no puhutaan ehkä rakkaudestakin tänään niin, ja karmisista rakkauksista. Siis mulla on ollut semmoinen olo koko tämän elämäni ja varsinkin koko henkisen polun ajan, että niin oikeastaan kaikki ihmiset, joiden kanssa mulla on ollut rakkaussuhde, niin ne on ollut vanhoja tuttuja. Ja sitten mulla on ollut niin kuin jotenkin semmoinen olo, että ne on tullut vähän niin kuin jollain tavalla, sitten se tuntuu semmoiselle niin kuin otsasuudelmalle tai silitykselle sitten lopussa ne kohtaamiset. Että niin kuin sovittaa sen jotenkin kaiken. Tai ne kaikki on tullut moikkaamaan tai hyvästelemään jollakin tavalla. Mä en tiedä, mitä tässä on niin kuin tapahtumassa. Mä oon itse asiassa herkistä. Mä en ole koskaan puhunut tästä. Mutta se on ollut mulla niin kuin koko tämän mun polun ajan. Että semmoinen niin kuin käsittämätön tuttuus on liittynyt niin kuin kaikkiin rakkauksiin myös. Mutta niin jotenkin tämän 2020-luvun myötä, niin sitten lähdettiin tuomaan niin kuin ihan kaikkia. Ihan kaikkia tyyppejä. Siskoja, veljiä, kaikkia taistelutovereita, mitä kaikkea. Niin kuin, että siis se on ollut ihan niin kuin käsittämätöntä.
Että jollakin tavalla, mitä niin kuin pimeämmäksi tämä maailma kävi, niin jotenkin tuntuu, että se niin kuin oli helpompi nähdä ne ihmiset, joissa on se joku sisäinen valo. Tai mä oon monesti verrannut semmoista tulikärpäsvertausta, että kun tulee totaalinen pimeys, niin ne tulikärpäset syttyy. Niin sit sun on tosi helppo nähdä, että hei, tuolla on, tuolla on toinen. Ja, se on niin jännä. Ja onhan se äitimaan värähtely tuo sitä rakkautta enemmän pintaa ja rakkauden sädettä ja jotenkin aktivoituu se universaali rakkaus. Sitä korkeammalle se tietoisuus niin kuin pääsee maaplaneetassa ja meissä ihmisissä. Niin, ja sitähän me ollaan tultu tänne opettaa itteemme, että me pystytään rakastamaan itseä, rakastaa muita, ottaa sitä rakkautta vastaan ja antaa rakkautta muille. Että se on tosi monilla ollut teemana kanssa nyt asiakkaillakin, että tuo sitä niin kuin jonkun ihmisen muodossa tai energian muodossa sitä rakkautta. Että sä saat aistia ja tutustua ja taas niin kuin, että se herää se rakkaus sinussa. Että sellaisia kohtaamisia on myös ollut tosi paljon ihmisille. Ja niin kuin sanoit tuosta niin kuin sydämen aukeamisesta, niin jotenkin kun ajattelee, että mitä varmaan meillekin on opetettu, että suojele sitä sydäntäsi. Että niin kuin tavallaan peitä se, että sä oot niin, että se ei mene rikki. Ja niin kuin se, jos mä jotain oon tajunnut ja mitä mä oon yrittänyt itsekin omissa puheenvuoroissa sanoa, että elä sydän auki. Että ei se sydän mene rikki. Sun joku ekorakenne voi ottaa kolhun tai semmoinen joku minuuden kokemus, mutta sydän ei ole moksiskaan. Mitä vaan tapahtuu. Mutta me ollaan varmasti tässä sielupolulla, niin kun se on se sydän laitettu niin kuin kiinni joku sen kerran, niin me ollaan myös harjaannuttu siihen, että se, että me uskallettaisiin elää sydän auki, niin se vaatii myös harjoittelua. Niin. Mutta toisaalta sitten, jos löytyy sellainen ihminen tai kumppani tai ystävä tai tuttava, ja siinä on vaan niin hyvä olla, niin eihän sitten tuu niitä suojamuureja, että sä sulet sitä omaa sydäntä siinä kohtaamisessa. Että sit sä niin kuin täysin pystyt vapaasti ottaa kaiken vastaan, mitä se sit on tuodakseen se kohtaaminen. Joo. Mä luulen, että tätäkin podcastia katsoo monia ihmisiä, joilla on kokemusta niistä karmisista rakkauksista. Millaisia kohtaamisia, en mä tiedä, sä oot kuullut tai onko sulla itsellä havaintoja siitä, onko ne keskimäärin helppoja vai vaikeita? Mä oon aika monesti ainakin itse tehnyt tämmöisen havainnon ihmisten kohdalla, joilla on semmoinen niin kuin kokemus, että tää on vanha tuttu. Että tavallaan siinä tulee aluksi se hillitön veto ja se, niin kuin se vanha rakkaus myös, se muistuma siitä. Ja sitten tulee myös kaikki ne varjat. Et ne ei ole välttämättä niin kuin helppoja kohtaamisia sitten kuitenkaan. Joo, kyllä. Joo. On kuullut ja on jakanut ystävien kanssa ja tuttavien kanssa just tällaisista karmallisista niin kuin suhteista tai mitä sitten on tuotu niin kuin edellisen elämän suhteita, jos on ollut, niin yleensähän ne on silleen, että siinä on se fyysinen vetovoima tosi voimakasta ja jotenkin se tuttuus ja saattaa sitten ihmiset nähdä niin kuin näkyjä, edellisten elämien näkyjä, että minkälainen niin kuin suhde heillä on sitten ollut ja että se on sellainen järisyttävä kokemus, mikä saa aikaa sit niinku muutosta itsessä. Joo. Ja useimmiten niinku sit, jos se on ollut niinku läheinen edellisessä elämässä, niin hyvin mahdollista, että se tulee sua opettaa, rakastaa. Joo. Että rakkaus on yleensä se teema sitten ja sydän chakran äärellä kun ollaan, niin se on se juttu se. Että me opitaan rakastaa ja vastaanottaa rakkautta. Mutta sitten siinä on myös sellainen kollektiivitason juttu monesti, että se ei ole sama, että sä rakastat niinku ihmistä. Että se ei ole sellaista rakkautta, että sä kohdistat sitä rakkautta johonkin, vaan se on myös niinku energiatason säde. Eli niinku universaali rakkauden säde.
joka sitten niin kuin avautuu monesti näiden karmisten niin kuin suhteiden myötä, Joo. jos kohtaa sitten edellisen elämän niin kuin Joo. sielun kumppanin tai läheisen sitten, että se niin kuin on useimmiten sellainen tosi järisyttävä kokemus sen voiman myötä. Ja sitten siinä saattaa saada sellaisia, ja useimmiten saakin sellaisia, että sitä sun taajuutta, värähtelyä nostetaan sen myötä, että se rakkaus alkaa niin kuin heräämään sussa, se rakkauden säde. Joo. Ja se saa sitten uskomattomia asioita aikaa. Niin kuin sellainen rakkaus on sama kuin valo ja energian sama kuin valo meissä. Niin tavallaan kun se valo alkaa värähtelee ja sitten se rakkauden säde tekee sen, että se niin kuin valo menee aineeseen eli fyysiselle tasolle sun soluihin. Joo. Niin se on sellainen tosi niin kuin järisyttävä kokemus. Oh. Että mä nyt koin aika vasta sellaisen, tai viime vuoden puolella sellaisen rakkauden säteen, mikä aktivoitui mussa. Että mulla alkoi eka, niin kun mä meditoin yleensä joka ilta sen puolesta tunnista tuntia, että mä saan niin kuin linjattua energiat. Joo. Että saa selvätuntoisena immee sit kaikkien tunnetiloja tai tuntemuksia omaa kehoa ja sitten suodattaa niitä poissa. Niin mä sitten meditoin ja yleensä se TRE-tärinä alkaa sitten nykimään siellä sun täällä ja sydän avautuu ja rintakehä nousee ylös. Ja et se rintakehän nouseminen tuli eka läsnä ja sitten pikkuhiljaa mä aloin aistia sitä rakkautta ja se rakkauden säde aktivoitui mussa ja tuli sellainen oivallus, että mä oon rakkauden arvoinen, että mä en jotenkin uskaltanut rakastaa tai ottaa rakkautta vastaan, että siinä oli joku sellainen blokki. Joo. Ja sitten kun mä oivalsin sen, että tuli vaan yhdessä meditaatiossa, että sä oot rakkauden arvoinen. Ja sitten mä vaan ymmärsin se, että niinhän mä oonkin. Ja ihan hillitöntä valon tykitystä oli. Yeah. Siis se kesti joku 3 kuukautta varmaan se rakkauden tila, kun se rakkauden säde aktivoitui mussa. Yeah. Ja mä sain sen näin energiahoitajana sen rakkauden sätteen, universaalin rakkauden, tai jotkut voi kutsua sitä kosmiseksi rakkaudeksi, niin sen sätteen käyttöön. Niin siinä tapahtui sellainen ihan uskomaton, kun se meni aineeseen se valo ja se rakkaus. Joo. Että se oli jotain, näki vaan kuinka solulta lähti loistaa, niin syttyi ja loistaa sitä kirkasta valoa. Joo, mä oon nähnyt tuossa omissa meditaatioissa. Joo. Ja sitten, sitten nousi se pelko, kerta sen voima oli niin hillitön, että hitto, tää saa mun fyysisen rakenteen, mun keho rikki, kun se rakkaus on niin älyttömän voimallista. Että se oli että sellainen taajuus on tässä vuoden aikana avautunut. Se on hyvä. Joo. Se on hyvä. Kerropa sä sun kokemuksia tästä. Oota, kun mulla... Tiedä, että oot vastaavia kokenut. Olen. Ja niin, sen mun piti muistaa sanoa tohon, että toihan on muuten kaiken manifestaation perusta myös se, että sä oot kaiken rakkauden arvon. Että kun me ymmärretään se, että meiltä ei puutu mitään. No niinpä. Ei tavallaan ole mitään, mitä pitäisi manifestoida. Ja sitten mä puhuinkin tuossa intentiot ja visualisointivideolla, että kun tavallaan, että jos aikaa ei ole olemassa, niin se on jo olemassa. Myös se tulevaisuus ja se maailma, jolla sä vaan integroit tämän sun nykyisen minuuden semmoiseen vähän hologrammiin tai simulaatioon, jossa sulla on jotkut tietyt speksit sun elämässä. Mutta se on jo, ja sä oot jo sen kaiken rakkauden arvoinen. Se kaikki on jo tapahtunut. Rakkaus on jo sinussa. Nimenomaan. Siihen pystyy integroitumaan. Niin se on sitten tavallaan semmoinen, ei oo mitään, kun ei se voi satuttaa. Ei sulle voi tapahtua mitään pahaa. Itse asiassa ne vapautuu kaikki ne mielen varjotkin, ne mörötkin siinä. Et se ei tarvi oikeastaan sen isompaa puhdistustyötä, kun tajuat, että ne on ihan turhia, ne pelot. Ja silloin kun se rakkaus on sussa, niin kaikki ne varjotkin, että jotenkin ne nostetaan
pintaa, mutta sä oivallat ne saman tien. Että sä et niinku jää niinku prosessoimaan niitä hirveänä, että mitä tää on. Tai sä et niinku tavallaan pistä vastaa sille teemalle tai prosessille, mikä nousee siinä pintaan. Että sä niinku oot silleen, että tää tuuaa nyt mulle, mun täytyy tää käydä läpi ja se vie mua taas eteenpäin. Mutta jotenkin se niinku rakkauden voima ja rakkauden säde sinussa, joka on avautunut tai aktivoitunut uudelleen, niin sen niinku, se saa aikaa asioita niin nopealla tahdilla ja kaikki vaan niinku nopeasti tapahtuu. Joo, mä ehkä jossain kohtaa jaan sitten enemmän, mutta mulla kävi tossa mulla aktivoitu itse asiassa tuossa viikon sisällä siis aivan järjetön kauhu mun sisällä. Ihan hirvittävä, siis semmonen niin kuin, mä tajusin, että mä oon tuntenut tätä niin kuin hyvin pienenä, mutta tavallaan tuli tilanne, joka niin kuin aktivoi sen. Joo. Mulla on ollut tosi paljon, niin kuin, mä oon niin puhunutkin siitä, että mä oon semmoinen perusturvan kaipuneen ihminen. Niin sit tulee niin kuin ihan järkyttävän nopeita muutoksia elämään ja kaikkea muuta. Niin sit se, niin kuin se on aktivoinut musta tosi paljon. Niin, mä tunsin aivan siis semmoista kauhua, että mä niin kuin tärisen. Ja mä en laittanut sille yhtään vastaan. Mä annoin itteni tuntea sitä. Mulla oli semmoinen, että se meni niin pahaksi, että kun yrittää nukahtaa ja sä menet rentoon tilaan, niin tavallaan sä niin säpsähät ylös. Mulla oli yksi yö, että mä en pystynyt nukkua ollenkaan. Mä olin vaan sen kauhun vallassa. Ja se jatkuu seuraavana päivänä. Mä olin siellä, että mä tuun kohta hulluksi. Ja sitten se jatkuu noin 24 tuntia. Vähän reilu ehkä. Ja nyt mä ymmärrän, mistä Klaus Rahikainen puhui mulle, kun me tehtiin semmoinen kuin Kärsimyksen loppu-niminen keskustelu. Niin se kauhu, niin kuin se polttaa itsensä loppuun, kun sä suostut tuntemaan sen. Sä hyväksyt sen. Niin se on, niin kuin, mä jotenkin näen sen vähän niin kuin, kun mä näen näitä mielikuvia, niin mä vähän niin kuin näen, että se on semmoinen vähän niin kuin nuotio, jossa on pensaa. Se on mielettömän voimakas. Mutta jossain vaiheessa siitä niin kuin loppuu sitä nuotiosta matskua ja se pensa palaa loppuun. Että vaikka se olisi iso ja pelottavan näköinen, niin sitten jossain kohtaa on vaan hiillos, joka sekin sammuu. Ja se oli vaan pois. Eikä ollut enää mitään. Niin sit mä tajusin, että niinpä, että meidän myös pitäisi suostua tuntemaan ne. Myös ne tunteet, mitä me pyritään niin kuin väistämään. Niin sit kun me kohdataankin se, niin niissä on vähän niin kuin sellainen itsetuhomekanismi noissa niin kuin negatiivisissa tunteissa myös. Niinpä. Että ei ne kestä loputtomasti. Ei se ole ikuista se tunne, että sä kohtaat sen ja käyt sen niin kuin fyysisellä tasolla, tunnet sen nimenomaan. Sillähän se sitten, mutta aika pitkä aika, 24 reilu tuntia. Kyllä se on ihan työpäivälle tuntuu niin kuin olla kauhun vallassa. Joo, mutta joo. Se on, elämme tosi niin kuin mielenkiintoista aikaa. Ja sitten niin kuin jotenkin silleen, mäkin vaan, niin kuin mä oon semmoisena nöyränä, hämmästyneenä oppilaana kaiken aikaa, koska niin kuin ei tavallaan ole, mun mielestä tähän aikaan ei oikein niin kuin ole mitään semmoisia tulkintakoodeja. Ei ole mitään aiempaa kokemusta. Se niin kuin ja tämä kysyy tosi paljon niin kuin luottamusta ja semmoista antautumista. Ja sitten vaan semmoista niin kuin, sitä myös siihen omaan intuitioon luottamista. Niin kuin tossakin mulla oli vaan intuitiivinen, että mä annan nyt tulla tämän päälle. En tiedä miksi. Niin se intuitiivinen ohjaus on ihan täysin oikea, koska sitten se, niin kuin se negatiivinen tunne tavallaan tuhoaa itse itsensä, kun sä vaan tunnet sen. Näin on. Ja se turvan tunne, mitä sä joudut kokemaan itsessä, että sä saat niin kuin kohattua kaikkea noita asioita, mitä nousee sit näkyväksi, että se on myös tärkeää. Mutta joo, semmoista pumppailua tää on ollut, kun puhuttiin tuosta niin äärimmäisen rakkauden kokemisesta ja muuten, niin välillä semmoisia ihan niin kuin bliskausia ja sitten välillä niin kuin ihan jossain niin kuin vanhojen varjojen näytelmissä ja sitten taas niin kuin mielettömässä rauhantilassa. Ja silloin just kun on se rauhantila ja vakaa tila, ettei ole prosesseja tai mitään työstä ja pinnalla, niin silloin kannattaa nauttia. Mutta en sano, että se on ikuista puhistustyötä, että ei se sitäkään ole tämä maapallolla eläminen, mutta ollaan tultu kokemaan asioita tänne. Ollaan tultu ja ollaan tekemässä semmoista työtä,
joka ei ole niin kuin syntynyt ihan niin kuin tämän elämän aikana. Se on tavallaan niin pitkä ja monipolvinen se sieluhistoria, mitä me kannetaan mukana. Et jollakin tavalla mä koen, että me ollaan jonkun uuden kynnyksellä, jonkun uudenlaisen ajan. Ehkä tämä paikka on muuttumassa, ehkä me ollaan muuttumassa, mä koen jollakin tavalla. Kun paljon puhuttu kaikenlaisesta niin kuin ylösnousemusprosessista tai siirtymisestä tähän 5. dimensioon tai mitä sanoja kukin käyttää, niin kyllä mä koen, että me ollaan niin kuin kollektiivisesti siirtymässä johonkin aivan uuteen tällä hetkellä. Joo, mäkin ajattelen noin, että ollaan todistamassa jotain tosi suurta tällä hetkellä, että on mielenkiintoista elää nyt täällä ja katsoa, että mihin tämä kaikki vie. Joo, ja monethan sanoo, että niin kuin me ollaan vähän niin kuin ostettu tähän matsiin liput, että niin haluat olla paikan päällä todistamassa tätä. En tiedä kyllä, niin kuin, oliko tämä hyvä idea. Mä en ole ollut missään vaiheessa kauhean vakuuttunut siitä, mutta todella mielenkiintoista. Niin hei, se mulla tuli kans, kun puhuttiin noista karmisista kohtaamisista, ja kun mä nyt puhun vaikka tuosta kauhusta, niin me päästään tästä itse asiassa henkimaailmaan myös. Mutta siinä on semmoinen, että ootko törmännyt tällaiseen, että tulee myös sellaisia vanhoja tuttuja, jotka ei välttämättä ole niin positiivisia välttämättä ne teidän sielumatkat ollut. Mä oon näitä tunnistanut myös semmoisena niin kuin, taas jos pitäisi ihmisille selittää, niin semmoisena, että toinen ihminen ei ole vaikka tehnyt mulle mitään, mutta mulla on joku semmoinen, niin kuin vähän tällainen, että siellä on joku niin kuin kohtamossa on. Se totta kai voi liittyä ihan tämänkin elämän energioihin, mutta mulla on semmoinen, että tässä on niin kuin jotain paljon enemmän. Tai sitten voi tulla sellaisia, jotka vaan niin kuin nakkaa sulle pakaan sekaisin, niin kuin, että se käy siinä sun elämässä niin kuin 2 vuorokautta, kaikki silleen ihan silleen, nakkelee kamat nurkkiin ja pistää kämpän tuleen ja moi moi. Ja sitten tajua, että sekin on siunaus. Niin. Että se on semmoinen niinku pikakelauksella, jota oli nyt vertauskuvallinen, mutta silleen, niinku, että tavallaan se tulee ja tekee sen duunin, jotta sä voit kasvaa. Että se näyttää, se on että... niinku matkan vauhdittaja. Matkan vauhdittaja on hieno termi. Joo. Niin tällaisiakin kohtaamisiahan voi ihmisillä olla. Joo, ja sitten ne tulee herättää sut siihen tietyn asian äärelle, mikä sun täytyy vielä käydä läpi itsessä. Joo. Et sittenhän se on niinku, ei ole varmaan mukava sen raaman keskellä elää ja prosesseissa, ja jos se heittää koko sun elämää ja perusta ihan niinku nurin, mutta sitten jälkikäteen huomaa, että ei vitsi, että tää on tuonut jotain hyvää. Että ilman tätä niinku ei olisi sitä, mitä sulla tällä hetkellä on. Että se on niinku ollut lahja. Juuri näin. Joo, ja ton mä oon tajunnut niin kuin myös se varmaan mikä on auennut kans itsellä se, että jos mä oon kantanut jotain niin kuin katkeruutta tai kaunaa jotain ihmisiä tai tilanteita kohtaan vaikka niin kuin vuosia tai vuosikymmeniä, niin mä näen, että niitä on ollut pakko tehdä se, jotta mä voin olla tässä tänä päivänä. Että sehän on niin kuin sehän mieletön lahja. Ei, sitä ei nähnyt siinä hetkessä, mutta ainoastaan sitä kautta mä voin olla nyt tässä. Nämä oivallukset saaneena ihmisenä. Niin. Ja sitten jotenkin ehkä käytetään myös noissa niin kuin tiettyjä ihmisiä, jotka ohjaa sun niin kuin polkua oikeaan suuntaan. Että ehkä se persoona minuus siinä tietyssä ihmisissä ei ole se juttu, vaan että se tulee korkeammalta taholta se ohjaus, että nytten tämä ihminen kohtaa tämän tietyn ihmisen, jotta se muutos tapahtuu hänessä. Joo. Et vähän niin kuin ollaan pelinappuloita myös välillä niin kuin noille tahoille, jotka sit on niin kuin siellä meidän yläpuolella. No hei, tää on ihan mahtavaa. Siis sä veit keskustelua just sinne, minne mä ajattelin mennäkin myös. Elikkä niin kuin, kun me tuossa vähän niin kuin ideoitiin puhelimessa, että mikähän tässä nyt on nousemassa. Tää on ihan rautasta kamaa, mitä nyt tulee kyllä kaikki, mutta niin puhuttiin siitä myös, että niin kuin toi henkimaailma
ja henkimaailman energiat voi toimia myös ihmisten kautta. Ja se ei tarkoita, ihmiset on kuullut tämmöistä ehkä energeettisistä takiaisista, tai voidaan puhua riivauksesta tai siitä, että on joku niin kuin matkustaja sulla mukana, mutta siinä on monia muitakin tapoja, että tavallaan sieltä voi vaikka joku niin hyvässä kuin pahassa, niin voidaan niin kuin vaikuttaa vähän aikaa, jolloin sun kautta tulee vaikka joku teko. Mä kun on tosi niin kuin energiaherkkä, esimerkiksi mä teen sosiaalista mediaa ja ihmiset kirjoittelee kommentteja. Niin välillä mulla on tullut ihan semmoinen, että kun tämä ihminen on kirjoittanut sen, niin se on vaan sille niin kuin vetäissyt sen ihmisen läpi. Että se on vaan takonut ton ja lähettänyt sen signaalin. Ja kun se tulee mulle perille, niin se tekee vähän semmoisen. Mut se, että tavallaan mä oon oppinut niin kuin suojelemaan itteeni enemmän ja enemmän siltä. Mutta siis semmoinen, että konstit on monet vähän niin kuin tässäkin vaikuttaa, että myös toisten ihmisten kautta sitä sun värähdettä voidaan niin kuin vetää vähän alaspäin. Ja se ei tarkoita, että se ihminen olisi mitenkään paha tai muuta. Sillä vaan, niin kuin vaan välikäsiä siinä tai välikappaleita, että niitä käytetään. Joo, on kohannut kanssa sellaista ja on kuullut, että kiitos tosi paljon Antti vielä edellisestä jaksosta. Sain tosi paljon yhteydenottoja ja ihmiset kertoi, missä ne menee. Ja osa oli tosi avun tarpeessa ja osa on päässytkin auttaa, mutta valitettavasti kaikkia en pystynyt auttaa ja en pystynyt edes vastaamaan kaikille viesteihin. Mutta kaikki, sä oot yksi ihminen, niin kuin minäkin. Niin, kaikki viestit on kyllä lukenut ja on rukouksia lähettänyt ja voimaa ja energiatason tukea on kaikki saanut, mutta en ole kaikille kirjoittanut sitten takaisin, koska aika on aina välillä rajallista. Se menee semmoiseksi, mä eilen yhden ihan sosiaalista mediaa tekevän ihmisen kanssa juttelin. Niin semmoinen, että minkä itsekin olen huomannut, niin mä saan niin paljon viestejä, mä saan niin paljon kommentteja, että tavallaan jos mä rupeisin niin kuin antaa sitä omaa energiaa, plus että mä teen tätä sisältöä, musta ei jäisi mitään jäljelle. Niin mutta juuri se ihan sama juttu, että mä pyrin niin kuin lukemaan ja pyrkii niin kuin sillä ajatuksissa muistamaan vähintään, mutta ei sitä välttämättä aina niin kuin fyysisellä taholla ehdi mitenkään niin kuin kirjoittaa tai vastata tai riitä edes vastaanottokapasiteetti kaikelle. Niinpä. Mutta siis siunaukset ja rukoukset ja pyynnöt on tosi, ajatusten voima on tosi sellainen, mikä apu menee perille. Vaikka he ei tiedosta sitä, niin varmasti jotakin tapahtuu. Että jollakin tavalla ainakin olen pyrkinyt itse siihen, että on jossakin määrin energiatasolla sit auttanut heitä. Kyllä. Mutta siis tohon vielä, että kehoja käytetään hyväksi. Tai että jotenkin se ihmisen keho voi olla välikappaleena myös niin kuin vastavoimalle. Kyllä. Että sitä on itse henkilökohtaisesti kokenut ja myös on kuullut paljon niistä. Ja monet kertokin, että sellaista on tapahtunut, ketä sitten edellisen jakson jälkeen laittoi mulle viestiä. Ja siinä tilanteessa ehkä sitten mä itse näen jotenkin energiatasolta käsin, että se ihminen on jollakin tavalla hauras. Joko se on niin kuin syvissä prosesseissa itsensä kanssa, voi olla psyykeen alueella jotain haastetta. Tai sitten se on vaan niin jotenkin säröinen se niin kuin kenttä, että sieltä pääsee läpi. Siinä voi olla tosi monia, mutta nämä kaikki niin kuin toimii väylinä. Niin. Myös traumat voi toimia energiaportteina. Totta. Päihteet. Joo. Päihteet voi toimia. Niin. Se on ihan semmoinen klassinen, minkä jokainen meistä on nähnyt. Ei ajattele välttämättä, että siihen liittyisi tämmöistä tasoa. Mä oon miettinyt, että joskus pitäisi puhua tuosta alkoholin energiasta. On aika tuttu itselleni, on sitä jaloviinaa ja kaljaa tuolla niin kuin bändi ja taiteilijan vuosina tullut juotua, niin joku senkin kerran olen nähnyt vaikka semmoisen, että ihminen on ihan sammahtamispisteessä ja sitten tulee niin kuin ihan toinen energia. Ja sitten niin kuin se ihminen saattaa käyttäytyä ihan kummalla tavalla. Se ei muista sitä. Ja yöelämässä, jos sä haluat jotain vieraita, epämiellyttäviä vieraita sinne sun kenttään, niin sieltähän
baareista niitä saa ikävä kyllä. Kyllä. Et se on se alkoholi ja kaikki aineet silleen, että sitten ne pääsee varmasti vaikuttaa siihen ihmiseen. No mä oon just sanonut siitä, mä oon niinku uudistanut omaa suhdetta niinku alkoholiin, että en ole todellakaan niinku absolutisti myöskään, mutta mä en muista kenen kanssa, olisikohan Kanniasen Kati, niin hänen kanssa puhuttiin tässä podcastissa, että myös sitten, jos mä saan sen kuoharilasin, niin mä niinku siunaan sen. Joo. Ja sille, että se saa nyt toimia niinku korkeimmaksi parhaaksi, eikä sillä ole mulle enää tarvetta, että se aine niinku sekoittaisi mut. Mut niin se on tosi kaoottinen energia. Ja alkoholi on myös semmoinen, että se avaa meitä. Niinku, Poistaa estot. Niin, ja se avaa myös sitä energiakehoa. Ihan samahan se voi olla jossain niinku psykedeleissä tai muissa. Että niinku, se voi olla myös hallitsematonta se niinku jonkun kohdan aukeaminen, joka avaa sut mahdollisesti, että sun kautta pystyy välittyä. Ja sillähän monet asioita. kokee, niin kuin, jos ne on ollut yöelämässä, niin että juonut paljon, niin tulee se krapula, mutta sitten saattaa tulla sellainen alakuloisuus tai masentunut fiilis niin kuin moneksi päiväksi sen jälkeen. Värähde. Niin, että se värähtely menee ihan matalaksi. Ja sitten jos se jatkuu pitempään, niin voi miettiä, että mitähän siellä on sitten energiatasolla siinä vaikuttamassa sun ympärillä. Että... Joo, se on semmoinen, että mä oon vähän niin kuin empiirisesti havainnut, että se on niin kuin muutamia vuorokausia, ehkä noin viikko, kun se lähtee niin kuin korjaantuun. Mutta sitten kun ajattelee ihmisiä, jotka niin kuin vaikka joka viikonloppu on tuolla, niin sitten se on jatkuvasti tavallaan se sun. Sä et pääse tavallaan missään kohtaa siihen niin kuin energeettisesti stabiiliin tilaan, kun se uudelleen niin kuin läsähtää. Joo. Mutta tosissaan toi on se yksi väylä näille niin kuin energeettiselle. Ja eihän varmaan tiedetä kaikkia väylää, mutta nyt mitä mainittiin, niin siinä on niin kuin osa niistä, että no monesti on alkoholit, huumeet, muut aineet läsnä ollut, että mitä mä oon kuullut, että mitä ihmisissä on tapahtunut. Että siellä on niin kuin vaikka saanut sitten ystävän, niin kuin toinen puoli, valon vastavoima, joku olento on saanut ystävän sitten niin kuin kehon niin kuin välikäteeksi, että on sitten hypännyt sinne kehoon sisään ja alkanut siellä sitten niin kuin toimimaan. Ja silloinhan se persoona, se toisen ihmisen valo, kenet se on ottanut haltuun, niin sehän ei ole siellä läsnä enää. Että se jotenkin manipuloi sen ihmisen ja ottaa valtaa sen kehoon ja kehon kautta toimii. Et sitten hän huomaa täysin, että se persoona on muuttunut. Et ehkä äänikin on muuttunut. Et niin huomaa, että siellä ei ole niin sanotusti niin kettää. Eli ei ole niin sama kuski autossa. Niin, näin on. Et sellaisia on kuullut, että on tapahtunut. Et jotenkin nyt, kun tämä värähtely maaplaneetalla nousee, niin samaten niin kuin ne vastavoimat kanssa voimistuu ikävä kyllä. Ja siitä olisi hyvä olla tietoinen kanssa ja monesti niin kuin energiahoitajiakin testataan. Mitä mä oon kuullut kollegoilta ja kurssilaisilta, että sua testataan, että onko sulla se voima itsessä ja rohkeus. Vähän niin kuin toppuutellaan tai pistetään niin kuin vastaan, että etpä enää tee sä et hoida muita, etkä tuo valoa tänne niin kuin äitimaan uomiin tai et tuo valoa tänne maaplaneetalle, etkä auta muita ihmisiä. Et sitten monilla, jotka toimii valotyöntekijöinä tai auttajana, on ihan sama missä roolissa, niin sitten se voi tulla niin kuin energiatasolta tai sitten ihmisten kautta se, että yritetään niin kuin pistää vastaan, että sä et pysty toimimaan ja auttamaan sen. Tai sitten niin kuin puhuttikin, että energiataso toimii jotenkin ihmisten kautta, niin että lähettää sieltä niitä. Niin kuin. Joo, on kokemusta. On. Mutta mulla on ollut vähän semmoinen, että mä en ole niin kuin antanut sille valtaa. Mä en oikein mielellään niin kuin puhu siitä. Mutta tässä on niinku tavallaan tärkeä puhua, mutta mä en myöskään halua vahvistaa sitä. Niin, että tavallaan kun se yrittää iskeä, niin
paskat. Täällä on podcast-jaksoa tulossa. Niin. niin kuin silleen, että... Me ei luovuteta. Joo, ei, mutta on ollut, tiedätkö, siis tää vuosi on ollut mulla ihan poikkeuksellisen vaikea. Joo. Et ihan kesällä kävin semmoisen, että lopettaisiko vaan. Niinpä. Että onko tässä mitään järkeä niin kuin enää enempää niin kuin hakkauttaa itseään. Niin kuin. Et tavallaan kun kaiken on lyönyt tiskiin ja vähän niin kuin sanonut jo kaiken sanottavan, että mitä enää, niin kuin, että onko mitään järkeä niin kuin tavallaan tehdä itsestään maalitaulua kaiken aikaa. Mutta niin jotain tässä, niin kuin, se itse asiassa aukesi jotain uutta. Se aukesi itse asiassa semmoisen aika tosi syvän niin kuin rauhan ja ilon. Joo. Mä muistin, että ilo on mun niin kuin semmoinen pohjavire. Että mihin musta on kadonnut se leikki ja ilo ja se niin kuin vekkuli. Joo. Ja se on itse asiassa tosi korkea värähde. Niin on. Ilon taajuus. Että niin kuin niin kuin varjot ei maa mitään niin kuin riemulle. Niin sitten kun puhuttiin noista tavallaan valon vastavoimista, niin mä koen myös, että se valo voi tehdä ihan samalla tavalla, että se voi myös toimia ihmisten kautta. Joo. Ja siis saada sut tekemään semmoisia kummallisia, mulla nyt tulee sanaa niin kuin laupeuden tekoja. Siis semmoinen, että mä oon huomannut esimerkiksi itse, että mulla on käynyt näitä, että mä oon tajunnut aivan kummalla tavalla. Että joku niin kuin pyytää apua tai jotain muuta ja semmoinen, että niin kuin normaalisti sille tekisi mieli väistää, niin sit sä palatkin takaisin ja joo, miten mä voin auttaa. Niin. Ja sitten mä kutsun niitä maanpäälliseksi enkeleiksi, kun sitten on sellaisia valo-olentoja, jotka kans samalla lailla ottaa niinku vallan ruumiista tai kehosta. Juu. Mä muistan aina Helsingissä, kun asuttiin, niin mä kutsuin tätä miestä keppiukoksi, kun sillä oli metrossa istu vastapäätä ja sillä oli sellainen puinen kävelykeppi ja sellainen vanha mies. Vähän heiveröistä oli se käveleminen ja ajattelin, että pysyykö se pystyssä. Sitten se oli ihan uskomaton niin kuin kohtaaminen. Se alkoi, niin kuin kaikki muut oli kännykällä ja sitten me niin kuin oltiin ainoat, ketkä ei oltu ja me istuttiin vastakkain. Ja sitten meidän katse kohtasi ja me hymyiltiin toisille. Ja siinä niin kuin samassa kaikki ympäriltä hävisi. Että me oltiin vaan kahdestaan siinä. Päästiin sellaiseen ihan mielettömään tilaa siinä. Ja sitten se alkoi, niin kun, sillä tuli se ilo ja sellainen hauskuus. Ja ihan kun se olisi ollut nuori mies, tiiäksä. Alkoi silleen jotenkin sanomaan, että ootpa sä kaunis ja kehuskeli. Ja sitten sanoi, että mä oon menossa tuonne Siilitielle, että mä lähden tanssiin nyt. Ja se oli niin kuin ihan uskomaton. Ja mä varmaan loppuelämän tuun niin kuin muistamaan hänet hetken. Ja sen energiaa ja sen tilan, missä me oltiin. Että se oli ihan niin kuin... Ja hän tuli niinku muistuttaa mua ilosta. Kyllä. Että niinku, et ei se niin vakavaa ole. Kyllä. Ja sitten se oli, kun me jäätiin... kun mä olin lähdössä poissa, niin se oikein silleen niinku sanoi, että ole hyvä, arvon daami. Silleen niinku tosi herrasmies. Ja hän oli kyllä niinku joku maanpäällinen enkeli, että se energia oli niin mieletön, mitä se värähteli. No olisiko se sillä tavalla, että jos niinku puhutaan, että tommoset niinku pimeyden voimat voi niinku ottaa haltuun vaikka jonkun tyypin tai muuta, niin jotenkin mä ymmärrän, että kun tää on tavallaan niinku dualismin maailma, että niin ylhäällä kuin alhaalla, kaikella on vastakohta, niin se valo voi tehdä ihan saman. Kyllä. Että tavallaan ne enkelit tai enkelientiteetit voi toimia jonkun ihmisen kautta. Joo. Että siellä toki kuulostaa niin hullu enkeli riivaama, mutta silleen niin kuin, että tavallaan se, niin kuin se että se on niin kuin korkea se rakkauden taajuus, mikä tulee sitten siinä. Tai samalla lailla pyhä henki tai luoja. Kyllä, juu. Että se on kans. Et monesti noissakin tilanteissa, missä sit on se niinku negatiivinen entiteetti tai energia tai vastavoiman joku olento ottanut vallan toisesta, niin kyllä. Muistan yhden kertomuksen tai yksi asiakas kertoi, että siinä vaiheessa sitten monesti on se pyhä luojalinja, joka sitten laskeutuu ylle, mikä sitten
on niin puhasta ja pyhää energiaa, että se ei niinku, se pimeys maha mitään sille. Just näin. Että sitten se väistyy, kaikki ne olennot väistyy ja Joo. lähtee sitten niinku peruuttelemaan tai häviää kokonaan. Että... Joo, ja mä koen niin kuin sen, että meillä on jokaisella on niin kuin se katkeamaton yhteys Jumalaan. Kyllä. Että se on se luoja linja meissä olemassa, niin yksistään se kun aukeaa meissä, niin se jo puhdistaa meidät. Että niin kuin, me pystytään itse asiassa itsekin tekemään se itsellemme, niin kuin, mutta monilla ihmisillä tavallaan ei ole tietoa miten. Mutta niin, kun se aukeaa se linja, niin ei siellä pysty olemaan mikään niin kuin matala. Ei se ole niin kuin mahdollista. Ja sitä, niin kuin, sitä osaa sitten, niin kuin, sitä kohti on menossa. Ja sittenkö saa sen niin kuin, tilan tai kokemuksen itteen ja on tavallaan se tuntuma siihen, niin sitten se on helpompi niin kuin, saavuttaa. Joo. Miksi sitä nyt kutsuu sitten pyhä luojalinja varmaan? Että se on niin puhasta ja niin voimallista se energia siinä, että no osittain Kristustietoisuutta, Kristussädettä sitten. Joo, Kristuksen energia niin. Se on. Joo. Ja se on niin kuin myös lisääntynyt ja se on tullut meidän käyttöön täällä maaplaneetalla, että se on lisääntymässä huimaa vauhtia. Ja se on se energia, mikä saa aikaa suurta muutosta parempaa. On, koska se liittyy siihen niin kuin sydämen aukeamiseen ja siihen, niin kuin siihen myös, mitä mä sen alussa sanoin, se ylempi sydänchakra, joka on oikeasti semmoinen melkein herkissä, semmoinen niin kuin universaali rakkaus. Joo. Semmoinen rakkaus, joka ei voi tuomita. Ei, niin kuin, se jollakin tavalla se niin kuin liikuttaa mua, koska se on niin puhdas. Se on niin äärimmäisen puhdas. Ja semmoista rakkautta ei myöskään voi satuttaa. Ei. Se on. Joo. Mä mainitsin tuossa noi enkelit hieman. Mulle tuli semmoinen olo, että vaaditaanko muutamia ajatuksia niinku, ehkä niinku henkioppaista, suojelusenkeleistä, kun tuossa vähän juteltiin tuosta niinku pimeästä väestä, niin annetaan valon väelle vähän niinku sille tilaa myös estradilla, niin minkälaisia kokemuksia sulla on? Tai onko sulla semmoisia kaiffareita, jotka on kulkenut matkan varrella sun mukana? Joo. Mä en hirveänä näe, mutta harvoin näen. Joo. Ja ensimmäinen kokemus mulla oikeastaan tuli se energiahoitajakoulutuksen aikana, sen vuoden koulutuksen aikana, että siellä just oltiin tutustumassa meidän valon auttajiin. Joo. Ja yhtenä yönä mä sit heräsin siihen, että sellainen niinku orbi, eli valopallo, oli siinä mun sängyn vieressä ja se oli sellainen nyrkin kokoinen suunnilleen ja se oli siinä heijas ylös alas ja sitten mä heräsin siihen, että mä tunsin, että siellä on joku läsnä siinä tilassa. Joo. Oli jo vähän hämärää ja sitten mä heti skeptinen mieli, että mikä valo tuolta oikein tulee ikkunasta, että menikö joku auto ohi tai jotakin. No ei näkynyt mitään valoja ja sitten mä niin kuin avasin sen yhteyden tuohon orbiin ja aloin keskustelemaan hänen kanssaan ja mä muistan, että se oli vähän sellainen vihertävän värinen. Joo. Ja se oli pitkää siinä, ehkä 5 minuuttia jopa. Ja sitten mä vaan niin kuin menin takaisin nukkuun. Mutta mä avasin sen keskusteluyhteyden ja kysyin, että kuka sä oot. Joo. Ja sitten hän vastasi, että hän on niin kuin mun suojelusenkeli. Ja nehän näyttäytyy niin kuin meille siinä muodossa, että niin kuin, mihin me ollaan itse valmiita, että ne ei näyttäydy liian... me ei säikähdettäisi myös. Nimenomaan. Että jos se olisi ollut sellainen niin kuin olemukseltaan kirkasta valkoista valoa, joka olisi ollut 5-metrinen ja 3 metriä leveä, niin mä olisin varmaan säikähtänyt. Että... Just näin. Niin, sitten mä siinä olin ja aistin hänen energiaa ja sehän tuttuuden energia tuli läpi heti, että hän on sitten alusta saakka kulkenut rinnalla ja
Sitten mä kysyin hänen nimeään, niin hän sanoi, että hänen nimi on Safir. Ja siitä sitten koulutuksen alla tiesin jo, että alan yrittäjäksi ja alan tekee päätoimisesti energiahoitoja. Ja sitten yrityksen nimeksi tuli Safirin kuiske. Joo, kyllä. Se oli se ensikosketus. Oi. Ja sitten on ollut myös auttajia rinnalla, niin kuin edesmenneitä läheisiä. Että mun just kerroin varmaan viime jaksossa joku tädistä, äitin kaksoissisko, niin hän on kulkenut rinnalla. Joo. Ja sitten on kymmenittäin erilaisia auttajia, ketä on kohannut, että siellä on niin kuin vähän laajasta laitaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten nehän vaihtuu, kun ne on tehnyt tehtävänsä niin kuin meidän kanssa, niin kyllä. Siirtyy sitten. Ja yleensä on sitten 1 tai 2 sellaista pääopasta, ketkä on sitten... Vakkarit kiinnityksellä olevat niin sanotusti. No ei ne välttämättä ole loppuelämää, mutta siis että ne on silleen, niillä on se suurempi vastuu meidän kasvun matkalla. Että mitäköhän kaikkea, kun mä aistin enemmän enkä niinkään näe niitä, mutta sitten kun mua on hoidettu, niin on niinku kerrottu, että kelttiläinen pappi on ollut ainakin ja sitten joku ylipapitar, sellainen mieletön semmoinen jumalatar-olento. Sitten on niinku inkkareita ollut useampiakin. Joo, mulla on yksi kans. Parantaja, joo. Ja sitten on myös niinku Pleiadeja ollut, että mun edellinen kotiplaneetta, että siellä on sielunperhettä, kehen on saanut nyt yhteyttä myöskin tässä elämässä. Joo. Että he huolehtii kanssa. Nyt tulee ihan kylmät väreet. Joo. Että sellaisia on ollut vähän niinku ihan niinku erilaisia auttajia, mutta kaikilla on ollut se oma tehtävänsä. Just näin. Ja sitten just energiahoitajien alla, kun pyytää sitten monesti siinä lopussa, että pyydän vielä, että auttajat, niin kuin, tietenkin aina ne on rinnalla auttamassa hoijoissa, että eihän me yksin mitään hoitoja tehdä, kukaan energiahoitaja. Mutta sitten kun vielä pyytää niin kuin heidän tulevan läsnä ja hoitaa asiakasta tai sitten meditaatiossa pyytää tulemaan läsnä, niin on se kyllä niin ääretön se rakkaus ja se kannatteleva energiaturva ja kaikki mitä kokee, että selkeästi muuntuu se energia silloin, kun he on niin kuin läsnä. Ja monesti pyydetään sit hoijoissakin, että auttajat kun tulee, niin ne pyytää mua poistumaan, että sit mä oon vaan siellä niin kuin auran tason ulkopuolella pitämässä sitä tilaa ja he hoitaa sitten asiakasta. Kyllä. Ja mitä kurssilaisetkin on niin kuin kokenut vahvasti niitä, että auttajat on niin siinä vieressä koko ajan mukana niissä hoijoissa. Että. Joo. Ja sitähän pystyy niin kuin sitä omaa yhteyttä myös, niin kuin, että sähän voit vaikka tehdä meditaation, jos ei ole semmoista voimakasta yhteyttä vaikka jollakulla, että onko tässä nyt jotain, niin ihan vaan se meidän niin kuin intentio ja sanojen voima, että musta olisi kiva niin kuin tutustua. Että voitteko jollakin tavalla niin kuin antaa mulle vahvistuksia sillä tavalla, että mä ymmärrän. Ja niin kuin tuossa kuvasit, vaikka toi orpi, niin se tapahtuu aika turvallisesti. Niin. Kun tarkoitus ei ole säikäyttää sua missään nimessä. Niin. Että just semmoisessa mittakaavassa, mitä ihminen on itse valmis vastaanottamaan. Se voi olla vaikka semmoinen ihan vaan lämmön ja rakkauden tunne. Niinpä. Tai semmoinen, että sä tunnet vaan, miten koko sun hermosto rentoutuu. Ihan niin kuin lapsena, kun äiti silitti. Niin sä tunnet vaan semmoisen niin kuin valtavan turvan tunteen. Niin se on vähän niin kuin vahvistus silleen, että tässä ollaan. Onko sulla itsellä kokemuksia, minkälaisia omien auttajien kanssa? Hyvin monenlaisia. Mä itse asiassa eilen yhden ystäväni kanssa just juttelin monista asioista, niin juteltiin myös siitä, että kyllä meidän suojelusenkelit on jossain kohtaa saanut niin kuin duunia tehdä. Mä oon itse treenannut paljon salilla, niin sit kun ehkä tässä
niin kuin rupeaa huomaamaan, että niin kuin vuodet voi aiheuttaa sellaisia kulumia tietyllä tavalla. Niin vähän semmoinen, että mitenhän rainasia ne mun enkelit niin kuin tällä vitsillä sanottuna on, että ne on kyllä saanut niin kuin töitä tehdä niin kuin aikoinaan, mutta niin kuin tajuan sen, että mun tavallaan tarina on semmoinen, että mun on ittenikin vaikea niin kuin käsittää, kun mulle ei ole oikein tapahtunut koskaan mitään. Mutta mä oon ollut semmoisissa paikoissa ja sellaisissa tilanteissa, että kaiken järjen mukaan, niin noi ei pitäisi mennä. Niin. Mutta se on suurin piirtein sitä osastoa, että kävelet silleen niin kuin yksin kaatokännissä jonkun favelan läpi ja ei mitään hätää. niin kuin semmoinen, että millä todennäköisyydellä. Siis semmoinen, että kaikki on mennyt aina niin kuin tosi hyvin. Joo. Ja sitten päädyttiin tämän ystäväni kanssa myös pohtimaan sitä, että ei me varmaan täältä lähdetä ennen kuin, niin kuin mä jotenkin ajattelen, että meidän tulevaisuus, me luodaan sitä itse, että niin kuin meillä on tiettyjä oppiläksyjä ja muita, mutta ne raamit, missä me ne käydään läpi, niin me saadaan itse päättää. Tai kenen kanssa me niitä suoritetaan tai millä tavalla. Siihen kanssa liittyy tämä manifestaatio, että missä ympäristössä mä haluan olla, minkälaista mä haluan, että mun elämä on. Mutta ne tietyt vapautustyöt ja ne kasvamisen paikathan meidän pitää joka tapauksessa käydä läpi. Mutta silleen, että meillä varmaan on se joku, jos meillä on se oma tehtävä, niin ei me täältä lähetä niin kuin ennen sitä. Niinpä. Tai myös, jos joku lähtee tästä ajasta ennen aikojaan, niin kuin monesti sanotaan, että lapsen ja nuoren kuolema on esimerkiksi semmoinen, sehän on nimenomaan niille sieluille, jotka on siinä ympärillä. Niille esimerkiksi vanhemmille ja isovanhemmille ja niille. Että tavallaan hän tekee sen duunin. Eli käy tavallaan avaamassa heissä sen niin kuin prosessin ja muuta. Mutta jotenkin mä näen vaan tosi voimakkaasti, että meillä on, että tavallaan ei me täältä lähetä ennen. Meillä ihan jokaisella on se oma vahvuus ja asia, minkä takia me ollaan synnytty tänne. Että, Kyllä. Että sitä kohti niin kuin mennä sitten, että kokeilee eri asioita, että mikä on se, mikä kutsuu, mikä resonoi sydämessä. Että on se sitten ihan niin kuin perusyhteisön sisällä jossain virastossa, niin monilla on sielläkin tehtävänsä siinä. On. Joo, meillä on semmoisia niin kuin erilaisia sielun sointeja tietyllä tavalla. Ne kaikki on yhtä täydellisiä ja kauniita ja jotenkin se vaan, että sä löydät sen oman, millä sä soit. Se on itse asiassa valtavan parantava sun ympäristölle myös. Koska mitä autenttisempia me pystytään olemaan ja niin kuin, mitä enemmän jotenkin sydän auki me uskalletaan elää tätä elämää. On se tyyli sitten mikä tahansa, mutta se on jotenkin se ydin siellä. Niin se on parantavaa. Tekee sen missä kontekstissa tahansa. Oot sä hoitaja tai oot sä toimiston virkailija tai oot sä esiintyjä, ei sillä ole mitään väliä. Vaan sillä jotenkin, että miten sä sen asian teet. Näin on. Pakko lisätä vielä noihin enkeleihin, että mun mieshän oli ihan tosi vakavassa auto-onnettomuudessa Brasiliassa silloin nuorena. Se oli ihan romuna se auto, niin kuin ihan tuusan nuuskana. Hänellä ei ollut naarmuakaan. Ja siinä oli niin kuin enkelit, jotka oikeasti siitä puuttu pelliin. Että... no itse asiassa autoilusta mulle tulee siis, mähän ajan autoa koska on myös paljon noita niin kuin eri puhereissuja ja meditaatioita ja muita ympäri Suomen, niin mä ajan paljon autoa. Niin mä oon aika monesti semmoiseen niin kuin meditatiiviseen tilaan jotenkin mä tykkään jopa siitä niin kuin yöllä ajaa ja muuta. Niin mä oon huomannut, mä luotan tosi paljon vaistoihin. Ja mulla on semmoisia vaistonvaraisia kokemuksia. Kaikkein voimakkain mulla on tämmönen, olikohan mä 27 tai jotain. Ja mä menin autolla töihin. Mä olin vähän silleen pökkyrässä vielä aamulla, enkä ihan niinku tässä maailmassa todellakaan. Ja
ihan niin kuin tarpeettoman lyhyen matkan myös päätin ajaa autolla töihin. Ja mulla oli vihreä valo, niin mulla tuli vaan ohjaus paina jarrua. Ja se oli ihan selkeä, paina jarrua. Sitten mä niin kuin painan sen jarrun pohjaan ja auto pysähtyi siihen, luojan kiitos, ei ollut ketään perässä, joka olisi voinut ajaa perään. Ja mitä mä tein? Niin siitä sitten niin kuin päin punaisia veti auto niin kuin 60 niin kuin risteyksen yli. Joo, Ja mä tajusin, että se olisi tullut kylkeen. niinpä. Niin toi kanssa, että mistä noi tulee? Onko se joku niinku, tai eihän meidän tarvitse sitä tietää. Onko se intuitiivinen niinku aistiminen, että sä aistit tavallaan hetkeä aiemmin sen asian? Onko se joku semmoinen vähän niin kuin suojelusenkelin kuiskaus? Niin. Että Tai selvä tietäminen tulevasta. kyllä. Niin. Mutta joo, on tommosia joskus niinku tommosia niinku nopeaa reagointia vaativissa tilanteissa, Joo. niin on huomannut, että Ja siis maantielläkin kun ajelee, niin voi aina pyytää auttajilta apua. Että kyllä. just yhdeltä ystävältä on saanut hyvät ohjeet, että miten sitten niin kuin energeettisesti luo yhteyden niin kuin metsän eläimiin, että pysykää Joo. poissa tieltä, että tie on vaarallinen. Viestittää heille sitä. Joo. Ja sitten just niin kuin, että huolehtii se oman tontin, että Joo. ei ole sitten, että värähtelee sitä aitoa itteensä hyvää energiaa, että jos on hirveän vihainen tai negatiivisia tunteita pinnassa, niin ehkä kannattaa rauhoittua ennen kuin lähtee sinne rattiin. Ja sullehan on varmasti tuttu, säkin varmasti ohjaat eri tavalla niin kuin, vähän niin kuin semmoisia energiasuojauksia ihmisille. Mä käytän semmoista niin kuin, vähän niin kuin semmoinen perussuojaus niin sanotusti. Ja tässäkin on semmoinen, tai sitten ihan oma keskustelussa, että kun osa sanoo, että ei me tarvita mitään suojauksia ja muita, mutta mä ajattelen sen jotenkin semmoisena niin kuin ehkä enemmän, vähän niin kuin semmoisen niin kuin energian kasauksena ja semmoisena niin kuin turvallisen tilan luomisena itselleni. Mä teen esimerkiksi aina ennen nukkumaan menoa sen. Ja monesti herätessäni teen. Joo. Ja kun mä vaikka julkaisen videon, niin mä teen sen itselleni. Kun mä tiedän tavallaan, että monet ihmiset nyt tulee ajattelemaan minua ja kirjoittamaan kommentteja ja muita, niin mä niin kuin tavallaan visualisoin semmoisen niin kuin ihan puhtaan valkoisen valon niin kuin ympärille, semmoinen niin kuin valopallo. Ja sitten siihen voi joskus tulla jotain väriä siihen ulkopuolelle, mutta sillä tavalla, että se on semmoinen eheä tila. Ja monesti mä kasvatan sen vielä todella isoksi joka suuntaan. Ja mielettömän isoksi. Et kai se on niinku tavallaan semmoinen aurakenttä. Niin mä saatan tehdä autolle. Tai tavallaan, että mä otan sen auton siihen sisälle, jos mä lähden vaikka niinku ajamaan. Joo. Niin mä vaikka tuolla pimeällä moottoriteillä vedän menemään. Niin mä vähän niinku teen semmoisen energeettisen suojan siihen autolle. Joo. Myös. Mä harrastan ihan samaa ja kodin energiat kanssa suojaa, että mut käytän itse sit pyhää geometriaa ja myös niiden jantroja, niinku niiden symboleita, että se on sellainen tosi vahva menetelmä. Että ja ei niinku just mitä sanoit, että osa sanoo, että ei tarvi suojaa, mutta ei se ole sitä, että sä suojaat kaikelta niin kuin ulkoiselta tulevalta. No kyllä sä pystyt suojaamaan niiltäkin, mutta niin kuin joku ajatusenergiakin sun työssä esim. Että kyllä se kohtaa sinut. Niin on se fiksua tehdä se niin kuin kenttä siihen vahvaksi ympärille. Suojaa se oman tilaa, ettei pääse muiden niin kuin sanat tai teot tai sitten ajatukset niin kuin läpi. Että sitten nehän aiheuttaa siellä sitten epätasapainoa sun omassa auran tasolla, jos tulee paljon just niinku, niin. Ne aiheuttaa ja joo, puhutaanpa tästä vielä. Tämä on aika niin kuin mielenkiintoinen. Mä en nimittäin ole puhunut tästä niin kuin missään varmaan kenenkään kanssa. Mutta nimenomaan, jos niin kuin lukuisat ihmiset keskittää suhun energiaa, niin kyllähän sä sen aistit. Jos me vaikka tehtäisiin joku tämmöinen niin kuin harjoitus, tai olisi joku workshop, jossa meillä on 50 ihmistä, ja silleen, että keskittäkää kaikki energian maihin, niin mä sanoisin, että niin kuin jokainen tuntee sen. Niin kuin siis meillä on niin kuin intuitiivinen kyky tuntea, mutta sitten varsinkin energiaherkät. Niin sitten tulee niin kuin semmoinen, että wow, mitä täällä niin kuin tapahtuu. Että se on niin voimakas.
Ja sitten tavallaan sieltä voi myös tulla, kun ihmisillä voi olla ristiriitaisia signaaleja tai jotain muuta. Mä oon aina miettinyt kaikkea niin kuin julkista työtä tekeviä ihmisiä, että on vitsi minkä pommituksen kohteena ne on. Niin kuin, että sieltä tulee todella monenlaista. Onko sulla itsellä tästä asiasta kokemuksia? On. Joo. Tietenkin selvä tuntoko ja tunne on niin kuin tuntemus on ne kaikista herkimmät aistit ja se työkalu, mitä mä käytän sit työssäni energiahoitajana, niin mä tunnen kaikki ytimessä, fyysisessä kehossa ne tunteet ja pitäisikö nyt sanoa ääneen, että kukaan tykittää tuota. Anna mennä vaan. No sanotaanko, että mä oon kerran ollut 2 kirouksen alla. Eli sellainen henkilö, joka on ollut negatiivisessa värähtelyssä, sanotaan, että ei voi kirota ihmisiä, mutta mä oon tuntenut sen mun niinku ytimessä, että miltä se kehossa tuntuu, kun kirous on yllä. Sanotaan, että niinku täytyy olla negatiivisessa värähtelyssä ihminen, eli siellä on sitten varmaan niinku mielentason haasteita tai sitten on jonkun energian vaikutuksen alla, että on niin kuin negatiivisessa energiassa. Joo. Ja sitten jos sä ajatuksella aattelet pahaa toisesta, empaatikot, herkät ja äärettömän herkät ihmiset, niin kyllä ne aistii sen. I know. Niin. I know. Mulle tapahtui niin, että kun mulla oli nämä 2 kirousta yllä, niin mähän niinku mun fyysinen keho petti. Joo. Eli mä aloin tärisee ihan kuin olisi kuume ollut, korkea kuume, ja mä vaan vapisin ja tärisin ja meni sänkyyn ja mä en pysynyt tolpilla enää. Ja onneksi mä niinku tajusin, että tässä on nyt joku ulkopuolinen energia, mikä vaikuttaa, että tää ei ole mua, että yhtäkkiä mä menen tollaiseen kuntoon. Joo. Hain sitten apua. Siinä vaiheessa en olisi itse voinut tehdä mitään, kerta oli niin heikossa hapessa. Hain kollegalta apua ja sitten se sanoi, että täällä on tosi niin kuin voimakkaat kiroukset ja vielä 2 päällekkäin ja samalta henkilöltä. Joo. Ei välttämättä tarvitse tietää, keltä se on, mutta mä kyllä tiesin, keltä se oli. Että se oli kyllä ihan tosi ikävää. Joo. Ja sen takia niin kuin mä suojaan mun omaa kenttää, että muiden niin kuin ajatusenergia ei vaikka pääse vaikuttaa minuun. Ne on sama juttu. Ja ne on vähän niin kuin mustia pilviä, jotka sattaa sitten vettä siellä koko ajan ja laskee sun omaa värähtelyä. Joo, ja mä näen, että ihmiset voi luoda noita kirouksia vähän niin kuin tahtomattaankin. Joo. Et kun ei hallitte tavallaan itseään. Niin, ja ne ei kanna vastuuta omista ajatuksista tai omasta käytöksestä. Et sanotaan nyt, että joku katsoo tätä niin kuin podcast-jaksoa ja sitten siellä tulee semmoinen vittu ja paskaa. Niin sitten mä yhtäkkiä tunnen sen jossain niin kuin ensi syksynä, mitä tapahtuu. Niin se on ihan oikeasti melko tuskastuttavaa. Semmoinen, että jotenkin tuntuu, ja se vähän liittyy tuohon, niin kuin mä sanoin, että niin kuin mietin tuossa kesällä, että onko tässä mitään järkeä. Että mä pääsisin niin paljon helpommalla, että mä voisin muuttaa, no okei, mä totta kai äitini myötä, kun täällä olen, mutta sitten joskus mä voisin muuttaa jonnekin Azoreille ja jonnekin niin kuin, siellä on laguuneja, joissa ui delfiinejä ja sinne mökkiin ja uiskentele niiden delfiinien kanssa. Pitäkää maailmanne. Mun ei tarvi muuttaa mitään tässä maailmassa. Mun ei tarvi kuulla siitä mitään. Mä haluaisin vaan helpon elämä. Ihan täysin niin kuin minä ja delfiinit niin kuin täällä. Niin kuin mä en halua kuulla enää mistään mitään. Mutta niin, tavallaan niin kävin tämänkin ajatuksen läpi. Että on se aika niin kuin studiapuuhaa. Ja niin noista kirouksista tosissaan puhuttiin, niin sä oot siis samaa mieltä, että niitä pystyy niinku vahingossakin tekemään toiselle. Epätietoisesti monesti. Ja jos se värähtely on niinku matalaa, ihminen on negatiivisessa värähtelyssä energiassa, niin ei se sitä niinku tietoisesti tee. Joo. Eikä mullekaan tehty sitä, mutta sitten voi pahoin yksi henkilö, kenet tiedän, niin mä tiesin saman tien, että hän oli sen takana, eikä hän tietoisesti sitä tehnyt. No, tässä on 2 teemaa.
mistä mä haluaisin puhua. Sitten tämmöinen, niin kuin, onko sulla Mai tähän ajatuksia, niin kuin, kun nyt puhuttu tästä manifestaatiosta myös, ja mä en ole käyttänyt sitä manifestaatiosanaa, mutta mä yritän nyt vähän puhistaa, että se ei ole ihan niin kuin semmoinen kakkatermi kuitenkaan, kun mäkin olen mieluummin puhunut vaikka niin kuin luomisvoimasta tai ilmentämisestä, mutta sehän on manifestaatiota. Tämäkin synonyymi on ihan tervetullut mun kieleen nyt. Niin se, että onko oikein esimerkiksi manifestoida toista ihmistä vaikka omaksi kumppaniksi, se on mun mielestä vähän semmoinen, niin että tavallaan mä oon tätä karmisesti vaan miettinyt. Että jos mä nyt lähtisin sua siinä manifestoimaan, niin mähän sotken sun energiaa silloin. Että niin tavallaan jotenkin, että mähän voi itsessäni tehdä niin väylän, mutta jos mä lähden sitä kohdistaa vaikka johonkin tiettyyn ihmiseen, niin mähän sotken sen ihmisen energiaa. Se on vähän niin kuin kajoaisi toisen energioihin, että niin. Sehän ei ole niin kuin sallittua sitten. Mun mielestä se ei niin universaalien lakien puitteissa se ei ole ok. Ja sitten kun kaikilla on oma tahdon voima, mitä sä tahot, sä saat päättää itse, mitä sä haluat. Ja jos hän on kieltäytynyt vaikka olemasta sen tietyn henkilön kanssa, niin joo, kyllä mä näen siinä, että tehdään vääryyttä, että ei se. Musta se ei kanssa ole niin oikein. Tämä on vaan semmoinen pohdinta, mitä multa kysyttiin itse asiassa. Niin mun mielestä se on ihan niin kuin itsestäänselvyys, että ei me saada niin kuin toisten ihmisten vapaaseen tahtoon puuttua. Ei. No sit se toinen teema, mikä mulla tuli mieleen, kun sä puhuit noista kirouksista, niin miten sitten tämmöiset energiahyökkäykset? Miten niin kuin ne eroaa niin kuin kirouksista? Niin, no energiahyökkäyksiä voi olla erilaisia, että onko se sitten niin kuin joku vastavoima, joka hyökkää, tai joku olento, vastavoiman olento, mutta ihan samalla lailla niin kuin ajatuksilla mä koen, että ne on energiahyökkäyksiä, jos jossakin määrin luodaan se energiatason kirous sinne. Onko se sitten niinku kirous, jos niinku ihminen tekee ihmiselle niinku energiahyökkäyksen? Se on kirous. Niin, se on niinku kirous, joo, kyllä. Jos kirotaan toinen. Joo, mutta sitten on kaikkea muutakin negatiivista, mitä sitten voi juuri luoda näin. energiassa toiselle. Joo, ei kun näitä termejä vaan multakin välillä kysellään, niin mietin, että niin. Mitäs näille sitten, niin kuin sä tuossa kerroitkin tuosta niin kuin vähän kirouksen poistamisesta, mutta mitä näille niin kuin voi tehdä? Tai miten se niin kuin kaikkein parhaiten pystyisi sen oman energian sitten pitämään kasassa tämmöisen niin kuin myrskyisen maailman keskellä ja tunteella reagoivien ihmisten keskellä ja muuta? No ehkä se on se sisäinen rauha siellä, joka kantaa tosi pitkälle. Joo. Ja sitten kun on vahvasti jalat maassa, niin tavallaan tietää sen oman, tuntee itsensä ja oman tonti, ja pitää huolta just siitä omasta energiasta, että ei valuta muualle. Totta. Et varmaan ne nyt nousi ensimmäisenä mieleen tuossa. Ja sitten tietenkin erilaisia työkaluja, mitä sä saat, että sä pystyt purkaamaan sitä kehosta pois niitä toisten juttuja. Että itsellä on se TR ollut tosi hyvä, että kun mä aistin kaikki fyysisessä kehossa. Niin joo, mulla on ihan sama. Tai syvä venyttely, mikä se ikinä on se luontainen tapa itselle, että pääsee karistaa. Ravistelut ja kehollinen liike on aina ja maadotus tietenkin. Luonto ja metsä on sellainen, mikä sit poistaa sieltä epämääräiset sieltä omasta systeemistä. Ja vesi itse asiassa myös. Niin, kyllä. Siis se, mä nyt taas kesällä muistin, mä oon koko kesän taas ollut avojaloin. Joo. Ihan hirvittävää, kun pitää alkaa käyttää kenkiä. Niin jo. Mä en tykkää yhtään. Tai ei tarvii, niin kuin osaa pitää paljon jaloin talvenkin, mutta niin, mä en ole ihan niin kova jätkä vielä. Mutta niin, oon miettinyt, pitäisiköhän alkaa käymään avannossa. Koska siis sitä maadotuselementtiä on tosi vaikea saada talvella tässä maassa. Et niin kuin sanoitkin, tosiaan puulattiat ja villasukat ja tollaiset, niin ne tuo sitä, mutta mä jotenkin ajattelin, että olisiko se vesielementti se, mikä oikeasti niin kuin maadottaisi sitten
Kyllähän avanto on yksi parhaimmista talvella, mutta voihan sitten laittaa niinku kasvot vaikka tai kämmenet puuta vasten, jos ei sitten halua olla Totta, paljain jaloin siellä lumessa. totta. Mutta sullahan on hyvät mahdollisuudet, kun Niin on. pääset melkein ikkunasta hyppää avaan. Melkein ikkunasta pääsee hyppää, se on totta. Niin kuin, joo. Ehkä mä otan tämän talven epistolaksi. Nyt on hyvä aloittaa, joka viikko Yeah. käy pari kertaa. Niin Joo. itsekin ajattelin nyt jo silleen, on läpi kesän kyllä uinut ja vesi on kyllä äärettömän hyvää kanssa. On. Tunteet virtaa poissa ja Joo. energiat alkaa liikkua, niin se on kyllä. On, ja mä koen ylipäätään, että tämä kesäaika on semmoinen, siis mä oon ihan niinku kesän poika. Että siis mulla on talvet vähän haastavia, niin se, että nimenomaan kun pystyy olemaan avojaloin, mitä se aurinko tekee, miten se normalisoi meidän kehon niinku hormonitoimintaa ja kaikki D-vitamiinitasot ja kaikki. Mä oon niin elementissäni kesäisin, niin jotenkin toivon, että tämä voisi niinku jatkua niinku halki vuoden. Mutta nyt mä vähän tutkailen tänä talvena, että mitä kautta sen pystyisi niinku talvella parhaiten, koska mulla on ollut välillä semmoinen, että talvella tavallaan me hukataan se meidän syvä yhteys. Joo. Maa-yhteys myös. Niin Ja sitten jos on pitkin kesää ollut paljon avojaloin, niin kyllähän sen tuntee. Nyt mä ainakin itse jo tunne, että ei ole niin paljon enää, oli silloin kun oli lämmin. Niin, Kyllä. mutta sitten kyllä se maadottuminen niin kuin meditaatiossakin, Kyllä. luonnon juuret. Niin. Kyllä. Ja jollakin tavalla, niin kuin, mä nyt yritän itteni possarilla tämän talven kautta, koska mulla on sellainen, että mä oon sillä tee karkuun koko talveksi. Mä nyt ohjelmoin itseäni, että talvi on kiva juttu. Mutta onhan se myös semmoinen sisäänpäin kääntymisen aika. Näin on. Ja se on semmoista syvien prosessien aikaa myös. Et siinä kun kesä niin kun on jotenkin elämää ja ulospäin, niin nyt taas tämä syksyhän on vähän semmoinen, skorppariaika tuossa lähestyy ja se on vähän niin kuin se kuolinjakso ja sitten tulee vielä se talven käpertyminen siinä, niin jotenkin pitää nyt yrittää ottaa paras irti kaikista näistä. Ja juurtuminen, miten ne syklit menee ihan tuossa luonnossakin, että nyt sitten mennään talvella sinne pinnan alle. Eli perustaa luodaan ja vahvistetaan. Että. On ja tämä elokuun loppu, kaikki nämä venetsialaiset ja syyskuun alku. Mä nyt nautin niin kuin joka hetkestä, että niin kuin siis näissä on tosi kauniita juttuja. Niin myös niin kuin energeettisesti tavallaan, että ottaa aina irti paras tästä hetkestä, mikä meillä on. Niinpä. Joo. Ja sitten kun on niin kuin elää äitimaan sykkeen mukaisesti, niin sitten sitä alkaa arvostaa niitä luonnon eri vaiheita. Ja Juu. että kaikessa on jotakin. Ja Kyllä. jos me mennään niin kuin samantahtisesti luonnon kanssa, niin sittenhän se on sitä sisäänpäin käätymistä, pysähtyneisyyttä sitten Toi on juuri se. Että tavallaan, jos jollakin tavalla voi helpottaa, niin se nimenomaan yrittää löytää se rytmi, mitä se tavallaan aika tarjoaa sulle. Niin sehän on, se helpottaa todella paljon. Niinpä. Joo. Mutta kyllä mäkin olen niin kesäihminen, että aina tulee sellainen luopuminen, että ei vielä. On se vähän. Mutta vielä on kesän jäljellä. Pitää ajatella tällä. Niin on. Joo. Mutta siis tämähän on ollut ihan mieletön sukellus niin kuin varmaan 10 eri teemoihin. Onnea vaan Antille, kun mä yritän keksiä jotain otsikkoa tälle jaksolle. Mutta mites Mai nyt syksy tulee? Mitä sulla on niin kuin työn alla tällä hetkellä ja onko sulla hoitokalenterit avattu jo ja mistä ihmiset sut löytää? Joo, siis töitten äärellä on palannut pikkuhiljaa. Mulla on Insta, Safirin kuiske. Siellä sitten aina ilmoittelen, kun aukaisee uusia aikoja. Että mä oon niin herkkä, että nyt mä oon oppinut sen, että mä avaan vaan niinku varattavia hoitoaikoja kuukaudeksi eteenpäin. Jotta mä aistin kaikki sitten omassa kehossa. Ja sä aistit heidät etukäteen jo. Ja sitten se tavallaan energia alkaa vaihtua ja siinäkö on se aika varattu, että ei se ole ainoastaan se 2 tunnin hoitoaika. Että Jep.
Että nyt varmaan sunnuntaina sitten huomenna aukaisen lisää aikoja ja Joo. sitten aina kuukausiksi eteenpäin, mutta ne on aika nopeaa sitten mennyt ne ajat. Ja Joo. nyt koulutus, se on tuonut sitä, että ei se syksy tunnu niin pahalta, kun alkaa aina koulutusryhmä, uusi koulutusryhmä aina syyskuussa sitten. Niin Joo. nyt just vajaa 2 viikkoa sitten valmistui edellinen vuosikurssi intuitiivisia energiahoitajia ja nyt alkaa sitten uusi ryhmä. Että se on aina jännittävää nähdä, ketä kaikkea sinne on tulossa. Onko koulutuksessa vielä tilaa? Joo, siellä on Joo. 1 tai 2 paikkaa jäljellä, että jos kutsuu, niin Noniin. ehtii vielä. 19.9. alkaa Kuusamosta. Okei. Nyt vuoden matka sitten. Laitetaan ehdottomasti tuonne videon kuvauskenttään linkki myös tuohon koulutukseen. Joo. Ja sitten sun kaikkiin noihin somekanaviin ja muualle, niin ihmiset löytää ja voi ottaa seurantaa. Joo. Ja sitten alkaa pyöriä nyt kerran kuussa niin kuin ohjattua meditaatioa, TREtä ja ryhmähoitoja sitten tässä hoitotilassa silleen pienille ryhmille, että Nimenomaan. tiistaisi aina Oulussa sitten, jos asuu, niin pääsee. No niin, laittakahan korvan taakse ihmiset, niin kuin, että tällaista luvassa. Joo. Mut siis kiitos Mai, tää on ollut ihan älyttömän hieno keskustelu. Milles intuitiivisesti tuntuu, niin kuin, tuleeko sulla vielä jotain niin kuin ajatuksia tai mietteitä, mitä sä haluaisit jättää tämän meidän keskustelun katsojille ja kuulijoille? Joo. Vai onko kaikki jo sanottu tässä kohtaa? No aika hyvin me ollaan keskusteltu Joo. kaikesta. Joo. Mutta se ehkä rakastamisen teema on yksi äärettömän tärkeää tässä hetkessä, että Niin on. pyrkii siihen, että rakastaa itteensä, jokaista solua ja hyväksyy itsensä sellaisena kuin on ja ilmentää sitä omaa itteensä. Se on jotenkin. Ja kuuluta aina sitä maadotusta, että se on kyllä kans äärimmäisen tärkeää. Että Joo. niin kuin viimeksi sanoin, että sitä enemmän me pystytään avautumaan eri ulottuvuuksille tai eri energioille, sitä maadottuneempia me ollaan. Että se tukee sitä fyysistä kehoa, että pystytään vastaanottamaan niitä korkeampiakin sätteitä. Joo. Joo, mä oon itse kanssa sanonut, että mitä syvemmät juuret meillä on, niin sitä korkeammalle me päästään. Joo. Mutta ihana toi rakkauden sanoma. Että antaa sen valon aktivoitua siellä omissa soluissa. Joo. Ja se, mitä sä sanoit ja minkä kokemuksen oivalluksen mä sain, niin just se, että rakkaus on jo meissä. Just näin. Ja sä oot rakkauden arvoinen. Nimenomaan. Muistakaa, rakkaus on jo meissä ja sä oot rakkauden arvoinen. Näihin sanoihin on oikeasti tosi hienoa päättää tämä meidän keskustelu. Ja mä voisin katsojia ja kuulijoita muistuttaa sen verran, että jos oot tykännyt tästä mun ja Main keskustelusta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaile sitä kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä tykkäsit tästä meidän keskustelusta, niin laita ihmeessä tämä podcast-jakso vaikka ihan kavereiden kiusaksi jakoon sinne sosiaalisen median kanaviin, niin saadaan hyvää keskustelua käyntiin, koska mun mielestä tässä tuli oikeasti niin kuin ihan tosi tärkeistä asioista puhuttiin, mistä ei ihan hirveänä kuule puhuttavaa. Niin ihan mieletön kiitos, Mai. Kiitos sulle. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos kaikille meidän katsojille ja kuulijoille. Ja tuttuun tapaan totean, että nähdäänpä seuraavan podcast-jakson merkeissä. Moi moi!